piltsu, mikä sit lähtee, vai haluaako jäsen H esitellä, mikä tää, mitä tossa lukee, sehän saat Saksaa. Mitä siinä lukee? Joo, hopeapalmukimppu. Okei, okay, laitetaan hopeapalmukimppu menemään. Kyllä, kyllä. Yes. Naapurit vähän yrittää, mutta ei ne pärjää tällaisella. No se oli nopea. Oliko siinä vai? Oli. Täällä sotaa jotain shipulia.